kun juhlamme edelleen jatkuu, pyydän uusia ylioppilaita tässä kesken juhlaa kiittymään tänne eteen. Tänään päättyy lukuvuosi 2008-2009. Haluan kiittää opiskelijoita, opettajia ja koulun henkilökuntaa lukuvuoden ansiokkaasta työstä. Haluan vielä kiittää erikseen opettajia opiskelijoiden kannustamisesta ja tukemisesta. Lukion ilmapiiriä rakentavat työssään innostuneet opettajat. Opettajan työtä on paljon ja tie oppimisen salaisuuteen on aina pitkä. Mutta kun on jaksanut kannustaa, huomaa, että opettajan työ on antoisaa. Kiitos opiskelijakunnalle. Hyvät opiskelijat, koulun henkilökunta. Sydämelliset kiitokseni kaikille lukuvuoden työstä. Toivotan ansaittua virkistävää kesälomaa. Muistutan vielä tässä ylioppilaita kukkalähetyksistä, jotka ovat luokissa 10 ja 11. Ettei jää tänne koululle teille lähetettyä. Valokuvaajille ja lehtivalokuvaajille tiedoksi, että oppilaiden lehtikuvat otetaan sen jälkeen, kun heitä on hiukan ruusutettu, jolloin teemme tilaa siihen eteen ja kuvaukset järjestetään eri. Hyvät kuulijat, juhla edellä